Moikka! Tällä kertaa kuvaankin tämän ihan itse. Tällä viikolla on puhuttu paljon Nokian renkaista ja niiden testihuijauksista. On epäilty, että yksi syy näihin testihuijauksiin on ollut Nokian renkaiden johdon anteliaat optio-ohjelmat. Itse olen toiminut yritysjohdon optioita vastaan jo yli 20 vuotta, koska ne eivät mielestäni ole paikallaan. Niitähän yritysjohtajat antavat toinen toisilleen, ja niissä on ääretön tienaamisen mahdollisuus, mutta riski on tasan nolla. Jos kurssi nousee mistä syystä tahansa, se on johdon ansio, ja siitä pitää palkita tuottelijailla optioilla. Jos kurssi taas laskee, niin se ei ainakaan ole johdon vika, vaan johtuu tietysti markkinoista. Yksi optiokonsultti sanoi aikanaan televisiossa, että mikään pörssiyhtiö ei ole uskaltanut kokeilla toimimista ilman optioita. Tämä on historiaa. Tänä päivänä suurin osa yhtiöistä on luopunut optioista, viimeksi Nokian renkaat, mutta silti niitä vieläkin on. Minun mielestäni optioista pitäisi tehdä loppu. Kuinka monta skandaalia vielä tarvitaan ennen kuin tähän päästään? Vetoankin suuriin omistajiin, ennen kaikkea eläkeyhtiöihin, tehkää loppu optioista. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Bang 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 b